No niin, otetaanpa vähän lisää matsia tohtorilla, jos saisi vaikka hyvät pisteet tai jotakin vastaavaa. Crack, crack, crack. Onko tää tämmönen iso mappi? Tää vähän vaikuttais. Täällä ei ole kiva ottaa kiinni ketään. Joo, no niin, sitä ensimmäistä kalaa vettiin. Se olisi voinut mennä paremmin. Pistetäänpä tämän roikkumaan, kyllä sieltä joku käy hakemassa, ei se haittaa. Työn iloa, onko tuo koukku? On se. Jänne. Jännemmän näköinen koukku. Minne tämä meni? Onko se täällä vielä? No, ei se mitään. Minkä te generaattori se teki? Miksi minä nähän? Ui! Ei hiot menos. No niin, äkkiä palletti alas niinkö? No lyö alas! Se haittaa, mä pitää niitä muutenkin pätkiä alas. Mä ei oikein yhtään ymmärrä, että missä mä oon menossa. Mitä täällä tapahtuu? No ei ollut kyllä tarkoitus sinua lyömään. Sinua niinkin. No joo, oikeesti. Mene pelastamaan se. Eikö se ole vieläkään tää? No miksipä olis? Joo. Aja vaikuttaa. Äkkiä tänne toiselle puolelle. Mitäs täällä tapahtuu? Se yksi tekee ainakin generaattorin. Niinku pitäisikin. Saa mennä. Me mikään homma tuommoinen, että täällä vaan. Ilikeksiä suoritetaan. No en minä voinut antaa tämä olla. Tyyppi vaan istuu pusikossa. Plus sillä on työkalupakki. Joutaakin minun viilaan mennä johonkin. Vähän rauhoittua. Siihen niin. Heiluttele siinä käsiinsä. Ilmasta mainostilaa ja asti. Joo, joo. Katsotaan. Joo. Tuliko skillcheckiä? Tuon verran lyömässä, kun mennään tekemään näitä. Ei ymmärretä antaa olla rauhassa toisten koneihin. Joo. Pitäisikö laittaa joku joo-joo-kaunteri tuohon ylös? Arvatenkin. Arvatenkin täällä oli joku. Olisikaan se koukkureissu seuraavalla. Mä vaan yhtään tietää, mihin mulla kannattaisi
Jaha. No siellähän kuulostas oleva meiningit. No ei se oikein onnannu missään. Vähän kalappi. Mitäs niitä muitakin? Et sinä siihen nyt kuitenkaan vielä hiilaamaan. Tunnut tietävän mistään muusta kuin tuosta yhdestä generaattorista. Sä oot vähän aikaa. Pyörithän. Aha, William. Bill Overbeck. Missä sä oot? Tai tarkoita, että ihan varmasti osui, mutta tietystikään en. Ja sinnekö sitä ollaan menossa? No mennään. Tuolla se generaattori. Nyt loput, no, on ne tossa aika hollilla. Aika lailla hollilla, joo. Tapa sinne. Tulee jo hätääkö kolme generaattoria enää jäljiin. Jaha, no lähetäänpä sitten takas. Arvasin, että täällä hän. Jaa, sulla on tämmönen. No ei se nyt tajassa sinua kuitenkaan pelasta. Sitten ne vaan sähköt tässä. No et sinä enää pääse karkuun. Tämä äkkiä roikkumaan sitten keskigeneraattoreita takaisin, kun sitähän ne varmaan veivaavat. Oho! Mihin sitä menis? Mä haluan katoa yhden pois pelistä, niin mä lyön sinua. Mutta ilmeisesti en siltikään saa sitä. No. Mikä tuo on tuo? Missä? Hullutta kiitos. Thank you.
Mitä, mitä? Älä nyt mene mihinkään. Kakskinen, mekähän saa selkää ihan satanolla. Jaa. Nämä ei ole kaukana toisistaan nämä generaattorit. Joo. Täällähän on ihan niinku kaveria ei jätetä meininki. Sinut ja teet. Ei, tuolla generaattorilla on joku. No, mutta ei se haittaa. Arvasin. Tässä satoo hulluus täysille nuolta kaikilta, niin sitten niillä olisi todella vaikea tehdä noita generaattoreita. Ja kaikkia muitakin temppuja, mitä ne nyt voidaan yleensä tehdä. Et tee sitä! Pidetäänpä hiljainen hetki tälle urhealle soturille. Kuuluu, kaukana kuuluu. What the? Sinä et mene mihinkään. No on tämä kolmen tapon peli ainakin, jos ei mitään muuta. Vai tuliko sanottua liian aikaisin? Voihan se tämäkin vielä selvitä ihan hyvin. Katsotaan. Tiedä sitten, missä se yksi menee. Ei ole tää. Eikä ollu siihen. Se ei ole edes haavoittunut. Ei ole lähelläkään. Se on varmaan... jossakin jammailee ja suunnittelee pakoreissu. No! Voi minä tässä istua, ei se haittaa. Mulla on koko päivän aikaa. Mä käyn hakemassa kahvikupin tähän. Oli siis tarkoitus saada tohtorille adeptia. Ei tuota tietenkään päästä ketään karkuisena prosessissa. Okei. Mä en ole niinku ikävä perso. Olihan tässä ihan hauska. Hauska jammailla yhdessä.
Noniin, hei hei! Hyvä peli. Oli kyllä ihan jees lopetus. Tuli ihan hyvä fiilis.